Tervehdys ystävät, tiedättekö mikäs tämmönen pussi on? Tämähän on niin sanottu suolihuhtelupussi ja tätähän minä olen oppinut käyttämään jo nuorena tyttönä ensimmäisten paastojen yhteydessä. Tämä suolihuhtelu pitäisi helpottaa niitä paastoon liittyviä ikäviä tuntemuksia. Mutta oletteko te koskaan kuullut sellaisesta kuin kahviperäruiske? Minä olen joskus kuullut ja mä ajattelin, että se on joku ihan vitsihomma, mutta nyt minä olen asiaan perehtynyt tuolla raakaravintopiireissä. Ja jotkut ihan oikeasti suosittelevat tämmöistä näin hullua systeemiä. Ja tämä on 1900-luvun alussa joku tällainen saksalainen fyysikko, joka on ensimmäistä kertaa keksinyt tämän kahviperäruiskeen. Eli se tapahtuu sillä tavalla, että kahvia ja vettä ruiskutetaan tuonne peräsuoleen. Ja se sieltä pitää sitten jonkinlaista stimulaatiota niin sanotusti antaa. Ja kuulemma tulee mahtava fiilis ja näin tulla netissäkin, että jotkut on jäänyt jopa koukkuun näihin kahviperäruiskeisiin. Niin ajattelin, että tämä olisi juurikin sellaista hyvää puuhaa nyt uutena vuotena kokeilla, niin me ystävättären kanssa kokeillaan nyt sitten kahviperäruisketta. Mulla on kahvit tuolla kiehumassa. Ja nyt tässä heitetään kohta noppaa tai kruunaa ja klaavaa, että kumpi meistä ensimmäiseksi tekee tämän peräruiskeen. Ja katsotaan sitten kuinka tätä en missään nimessä kenellekään suosittele. Tämä saattaa jopa olla vaarallinen toimenpide. Ja mut joo, jotkut sitten tämän menetelmän nimeen vannovat, että tämä pitäisi näiden NS-vaihtoehtoisten lääkinnän vaihtoehtoisten tai mitä liehuuhaa tohtoreita ovatkaan, mutta joka tapauksessa auttaa puhdistamaan parasiitteja, eli loisia ja mahdollisesti hiivaa ja puhdistaa maksaa ja boostata immuniteettia ja hoitaa masennusta ja liuta kaikenlaisia tämmöisiä NS-terveysväittämiä, mutta minua ainakin kiinnostaa, että miten se kahvi, piristääkö se näin peräruiskeena, niin sitä me testataan ystäväni kanssa tänään. Joo, meillä on kahvia keitetty ja sitten lisättiin, siinä on muutama kuppi kahvia ja pari kuppia oikeastaan ja sitten loput vettä. Tämä pitäisi olla semmoista huoneen lämpöstä aika lailla se onkin toi kahvi ja sitten meillä on letku siinä, desivioidaan se ja katsotaan, toinen on ekan. No niin, eli Virpi kaataa. Mistä se tulee läpi? Kaataa näköjään, varmaan menee vähän yli siitä, ei kai siinä reikää ole siinä pussissa. Sinne. Laita sillä 50-50, ettei mene sulle liikaa. Niin, ekat, joo. No niin, Virpi on siinä nyt sitten ensimmäisenä koekanina. Mä en siveyssyistä nyt kuvaa muuta kuin tätä pussia, niin liikutappa sitä. Sun pitää liikuttaa sitä tulppaa siinä, vaikka ylöspäin. Tätä osaa liikutat sitä, koska se tekee. Joo, nyt se pitäisi alkaa valumaan pikkuhiljaa. Lähteekö se valumaan sieltä? Ootapa. Tuossa on joku. No niin, nyt lähti kahvit. Miltä tuntuu nyt? Meneekö se sinne suoleen? Menee, kun alkaa nyt jo. Joo. Tuntuu, että tulisi kautta. Onko inhottavan tuntunut? No tulee semmoinen, että voisi joka kaata. Joo, no niin, sulla täytyy nyt pihätellä vähän aikaa. Ja sen verran mitä kykenet pidätte. No niin, eli nyt on tässä juurikin ystävä on jo valmiina tämän kahviperäruiskeen ja minä olen juuri laittamassa tätä letkua tänne putkea nyt paikallensa ja nyt lähtee kahvit sieltä tulemaan ja ihan ainakin aluksi tuntuu siltä, että on ihan normaalin suolihuhtelun maiset tuntemukset tässä ja ystävä selvisi hengissä ja ei ole mitään erityisiä tuntemuksia vielä tullut, mutta katsotaan miten minulle käy. Yritetään semmonen joku niin kauan kuin pystyy, mutta ei saa yli 10 minuuttia pidätellä
minuutista 5 minuuttia. Se voisi olla itselle enkka, jos saa pidäteltyä tuota kahvia tuolla suolessa. Joo, vatsassa vähän niinkö möyrii. Tässä on minuutti. Nyt on suolessa vielä kahvit. Miltä Virpistä tuntuu? No vähän, no ainakin nyt tuntuu, mä jo tyhjensinkin itseni, mutta nyt tuntuu, että kyllä täällä vähän suoli alkoi liikkumaan. Joo, tämähän on tää kaikista vaativin osuus nyt tätä pidätellä se 5 minuuttia, jos pystyy, niin kokeillaan. Pari minuuttia kulunut. Virpillä on vähän semmonen känninen olo, niin kuin sanoit. Niin, vähän semmonen. Joo, mulla ei tunnu muuta kuin siltä, että kauhea hätä pitäisi mennä jo tuonne pöntölle. Vähän semmonen vatsavaivainen olo ehkä. Joo, nyt on ensimmäinen tää kahviperäruiske suoritettu ja täytyy sanoa, että no ei ainakaan koukuttanut ainakaan meikäläistä, ei ainakaan minkäänlaista euforian tunnetta, mitä piti tulla tuosta tai muuta mahtavaa virkistynyttä oloa tullut. Et ainoastaan suolen tuolla nyt saa toimimaan ja se kyllä onnistuu ilmankin tuota kahvia, eli joo. En tiedä, ei jatko, mutta ehkä sieltä parasiitit sun muut nyt sitten puhdistu, niin toivotaan ainakin näin, mutta joo, ei oikeastaan, en tiedä, ei oikein minkäänlainen fiilis tullut tuosta sen